Tervetuloa Parkanon perjantai-torille, jonka Parkanon yrittäjäyhdistys eli rekisteröity yhdistys on ystävällisesti mahdollistanut. Me tulemme Parkanon kulttuuriyhdistys Paku ry:stä eli rekisteröidystä yhdistyksestä. Me olemme kokit kapeesta keittiöstä. Päivää. Meille ruoan laitto on vakava asia. Emmekä ole vastuussa järjestävän tahon markkinoinnista, jossa on havaittu meille tuntemattomia sanoja. Hauska, kuuluvaton ja komedia. Kuitenkin jossain on esiintynyt sanat yleisön pyynnöstä, ja tämän me allekirjoitamme, se pitää paikkansa. Meiltä on 2 henkilöä pyytänyt viilintekokurssia, ja se me toteutamme nyt.